kaikki kalastamaan. Merelle vaan kaikki kalastamaan. Kumma kumma hui, kissa hai hui. Kumma hui, kissa hai hui. Merelle vaan kaikki kalastamaan. Merelle vaan kaikki kalastamaan. Kumma hui, hiiri hai hui. Kumma hui, hiiri hai hui. Merelle vaan kaikki kalastamaan. Merelle vaan kaikki kalastamaan. Kumma hui, hui hai hui. Kumma hui, hui hai hui. Kumma hui.